No niin, mitäs täällä tapahtuu? Mä juon täällä aamukahvia. Mulla tuli tossa leivät just. Kuumat leivät tuli mikrosta, kun mä saan ne ottaa sitten. No. No niin, nyt näette uudestaan. Vähän täällä piti säätää kameraani. Mä laitan ne tossa, kuten näette, niin leipää. Äkkiä laitan leipää. 100% ruista. Tästä nyt antaa yksi leipä. Mä otan tästä äkkiä. Mennätkää hetki siinä. Noin. Ruista. Mutta siinä nyt ootte. Tästä nyt tulee nyt jonkunlainen video. Noin. Noin. Sit saa kuuluisaa kukkosoosia tähän leivän päälle. Noin. Sitten saatte katsoa, mitä täällä tapahtuu. Joo, siinä on meikäläisen sapuskaa. Tälle päivälle vähän perunaa laatikkoa. Hyvä. Sitten siihen kyytipajaksi kukkosoosileipää. Nom nom. Ja päällä kahvia. Hyvä. Hyvä setki. Sitten mä rupesin kattoo tonne ulos. Et niin raikas ilma ulkona, että mä ajattelin, että jos mä lähdenkin. Katsotaan nyt. Pienelle ulkoilulle, kun näyttää niin mahtavalta ilmalta. Pieni tätä pakkasta olisi jonkun verran. Mitähän siellä voisi olla? Neljä astetta. 4,8 pakkasta. Joo. 4,8 pakkasta. Jos sillä nyt jaksaisi mennä tuolla ulkona, kun niin hyvä pakkonen aurinko paistaa pikkusen sieltä, niin mikä siellä olisi kävellessä? Joo. Mutta ei siinä mitään. Ulkoillaan. Katsotaan jos ulkoillaan. Ja mä pitäisin tällaisia naamariin. Niin ei, mutta mä astuisin varmaan sullekin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Täältä tähän. No niin, meikäläinen kävi suihkussa ja tästä laitetaan TV-si pyörimään. Laitan siitä ja nyt mä kävin äitellä hakemassa nää papurikääpää. Tästä mä laitan tuohon veteen, haudutan pitkään ja juon tässä papurikääpää, niin pitäis, flunssa pitäis lähteä aika vinhakkaasti, pitäis flunssa lähteä. Ja sitten mä vähän siivoin ja katsoin parveketta. Mulla oli siellä, mulla on kummerukselta tullut lahjoituksena. Tai joku on tänne hommannut kummerukselta. Kirja on tehty sieltä ja joku tän oli hommannut ja lähettänyt sen mulle. Niin ei voi sanoa enää, että olisin vaan sen käyttäjä. Nyt meikänsä tulee sen huoltajakin, kun on tämmönen pyöräilykirja. Ja johonka mä laitoin sivun tänne valmiiksi. Ketjujen puhdistus ja voitelu. Nyt meikäläinen sitten on sitten kunnon polkupyörähuoltokirja. Ei voi sitten sanoa, että olen pelkästään sen käyttäjä. Nyt mä olen sitten sen käyttäjä ja huoltaja. Nyt mun pitäisi sitten osata huoltaa, kun mulla on tämmönen huoltokirja. Kun lukee tämän tarkkaan, mitä pitää tehdä, miten kuoletaan ketjut ja kaikki rasvataan ja putsataan kaikki ketjut ja sitten ketjun voimansiirto ja hoito ja tarkistus. Niin nyt sitten pitäisi osata kaikki sitten nämä huollot pitäisi sitten, kun tämän lukasin tämän kirjan läpi, niin mun pitäisi sitten keskilaakerit, joissa laakerit, kupit ja akselit. Nyt pitäisi osata sitten nääkin kaikki huoltaa, kaikki nääkin pitäisi osata sitten, kun tämän kirjan lukee läpi ja menee tämän kirjan mukaan.
millä sitten huoletaan näitä ketjuja, etujarruja ja takajarruja, ja tässä on sitten että millä mä sitä huollan kirjan ja laitan kuntoon polkupyörään, niin nyt mun olisi sitten tää huoltokirja tässä, millä mä sitten takavaihtajan säätäminen, tässä on kaikki melkein, mitä perusjamppa tarvitsee polkupyöräilyyn. Joo, on polkupyörän satulan niin kuin laittamista ja sen kiristystä ja tankojen laittoa ja kaikkea. Niin onko tässä pinnotusta ja pyörien irroitus. Kaikki löytyy tosta, niin ei tulisi sitten sanomista, että joo, nyt sulla on kirja, niin nyt sä pystyt siitä sitä lukemaan ja sitä opettelen tekee. Ei voi sanoa, että on ihan kädetön tuossa polkupyörän kanssa. Ei voi enää sanoa, että on peukalo keskellä kämmentä, kuin tämmönen huolto, tämmönen kirja, mistä voi opiskella ja lukea. Niin nyt ei voi sanoa, että on, kun polkupyörä tuodaan, kun on polkupyörä, niin sitten pitää osata huoltaa sitä. Eikä vaan ajaa sillä niin saatanasti menemään eteenpäin. Ja sitten kun tulee jotain ongelmia, niin sitten nostaa kädet pystyyn ja sanoo, että joo, ammattilaiset huoltaa, jotka osaa. Meikäläinen on ihan peukalo keskellä kämmentä. Niin sitten joku voi mainita, tai sitten pitää mainita, että on polkupyöräilykirja, missä sä voit lukea ja opiskella. Meet vaan rauhallisesti, vaikka kuinka menis vituiksi, niin silti saat opiskella rauhassa. Vaikka menis kuinka sun opiskelut vituiksi, niin silti voi opiskella ja katsoa, miten tää homma etenee. Näin. Tekemällä oppii. Vaikka meniskin pyörä ihan solomuun, niin tekemällä oppii. Pitää ottaa semmonen harjoittelupyörä, mitä voi harjoitella ja kunnostaa ja harjoitella sen kanssa. Ettei mene sitten ihan tällaisia kunnon pyöriä ja sitten korjaamaan ja harjoitteleen korjausta, kun se korjaus voi mennä ihan metsään. Ja lähteä korjaus ihan lapasesta. Kun ei ole koskaan korjannut sitten. Jep. Ja sitten ne talvirenkaat, mitä meikäläisellä on. Niin mä ajattelin, että mä laitan nekin jossain vaiheessa käyttöön. Ja se on sitten ensimmäinen kerta, kun mä en ikinä pyörille talvella, enkä yleensä pyörillekään, niin se on sitten ihan ensimmäinen kerta, kun meikäläinen ylittää talvella. Jossain vaiheessa, jos se nyt saadaan onnistua, niin pyörällä talvella. Se on ihan ensimmäinen kerta, kun meikäläinen talvella pyöräilee. Ja meikäläinen ei tee pyörälle tollain. Niin kuin tossa, että pestään ja hinkataan tollain. Se ei ole meikäläisen juttu tehdä näin. Niin kuin tässä kuvassakin tehdään. Pestää ja hinkataan tollaan tätä pyörää, niin se ei ole meikäläisen oikein semmoinen, mikä kiinnostaa. Vaan sitä pitää ajaa niin, että lähtee, eikä meikäläistä kiinnosta hinkata sitä tollain. Aikaa vaan tuhriintuu tohon, että mä hinkkaan sitä jollain harjalla tollain. Ei mun ole aikaa hinkata ja putsata sitä tollain tätä fillaria. Ei ole aikaa, mutta ei siitä sen enempää kirjasta. Mutta nyt lähdetään tähän sitten tähän. Papurikääpähommaan, laitetaan kuppiin sitä, haudutellaan, juodaan, nautitaan tästä, että saadaan flunssa pois, niin tällaista. Tämmönen polkupyörä. Kiitos tästä lahjoituksesta, kun tämmönen on tullut, mun se on jäänyt meikäläisellä tuonne parvekkeelle vaan lojumaan. Kun mä katsoin, että mä en tämmöistä tarvii, että mä vaan ajan fillarilla, enkä mun tarvii huoltaa sitä, kun huoltajat on erikseen. Mutta ei sitä nyt sen enempää, niin mä yritän opiskella tuota kirjaa ja yritän sitten jotenkin huoltaa sitä. En usko, että mä tulisin näyttää videolla, kun mä oikein pesen sitä kunnolla tiskiharjan kanssa. Me jokaista polkupyörän osaa tiskiharjan kanssa hinkkaa puhtaaksi. Niin en usko, että sellaista videoa tulee koskaan tapahtumaankaan. Kun ei ole meikäläisen juttu tehdä sitä. Kun ei sitä kukaan maksakaan. Se pitää ilmatteeksi pestää. Ei sitä rahaa saa, että sä polkupyörän peset puhtaaksi. Ja taas kun sä meet tuolla, niin se on taas kohta kuranen. Ei me kauaa, kun se on puhdas. Sitten kun sä meet tuo hetken, niin se on taas yhtä kuranen, mitä se oli ennen pesua. Niin ei sitä putsauksesta kukaan maksa mitään, niin kukaan nyt jaksaa ilmatteeksi mitään polkupyörää lähteä pesemään. Aikaa vaan ja hermoja ei vittisi menettää. Mutta ei sitä sen enempää. Nyt keskitytään tähän, että saadaan flunssa pois. Niin sitä mennään eteenpäin. Nyt sitten flunssaa pois. Tulipahan sekin nyt sitten heitettyä ilmoille, mutta joku siitä voi närkästyä siitäkin, että miksi mä en purkupyörää huolla?
kuka nyt viittii sitä ilmatteeksi omaa polkupyörään huoltaa? Ei siinä muuta tuu kuin aikaa kuluu ja ei vitti, niin, ei vitti sitä turha, ihan turhanpäiväistä aikaa, turhanpäiväistä työtä tehdä aikaa kuluttaa, kun on muutakin tekemistä, kun lähtee semmoista tekijää. Odotetaan yksi tommonen papurikääpä, tämmönen. Koppiin. Ja sitten ei muuta kuin hauduttelemaan. Noi. Ei muuta kuin tästä sitten haudutellaan papurin tätä. Siellä se on nyt sitten. Joo, mä hauduttelen sitä täällä sitten täällä vedessä ja voin tästä vähän hörppiä, välillä hörppiä tästä vedestä. Ja tämmöstä. Ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä. Tähän. Kyllä tällä pitäisi funussa lähteä.